Äänekoskella kilpaillaan tänään Duathlonin SM-kisoista. Tulin tässä katsomaan yleiset lähdöt, juniorit on jo kilpaillut. Enää on sitten koukkupolvet, eli veteraani. Duathlonhan on juoksun ja pyörän yhdistelmä sille, että ensin juostaa, sitten pyöräillä ja sitten taas juostaa. Täällä on 2,5 kilometriä, 2 kierrosta, mikä vitonen ja sitten pyöräily. Pitää selvittää, että onko se 20 vai mitä. Sitten on 2,5 kilometriä pyöräily. Osallistuin tähän, oliko se 2019. Muistaakseni meni reilu tunti 6 silloin. Parhaimmat vetää alle tuntiin. Katsotaan, minkälaista täällä on tarjolla. Lääkäri Yrjö Kvarnberg suunnilleen tuolla suunnalla. Varmaan kisojen vanhin osallistuja, koska 80 jo ikää ja taitaa edelleenkin tehdä tätä lääkärihommia. Täällä on tää Tikkakosken Luonetjärven koulu. Itseasiassa tuosta lähtee tota juoksu tuonne päin. Viimeksi lähti tästä tonne. Vaihtoalue on tuossa juoksusta pyöräilyyn ja pyöräilystä juoksuun. Maali oli sille, että tuolta tultiin ja tuolla perällä. Jos loppukirjaa meinaa, niin vielä kerkee tekee. Tuolta tulee juoksia 2,5 kierrosta. Kilometriä, niin tästä lähtee sitten vissiin toiselle kierrokselle. Noin muuten 2,5 sitten vaan kertaalle pyöräilyn jälkeen. Tuolla näkyy toi kuja. Eli juoksijat tulee tästä, nappaa pyörän mukaan. Sitten lähtee tänne eteenpäin menemään. Ehkä tähän on sitten tätä monenlaisia. Vähän halvempia ja kalliimpia. Se on aika moderni pyörä, kun ei ole sitä ohjaustongaa, keskitankoakaan. Sitä mikä on kallein, mutta kyllä tuossa tota parikymmentä tonnia vissiin saa maksaa vähän paremmasta pyörästä. Ikäryhmät 20-34 sekä 35-44. Ja näin on loput miesten ikäsarjat saatu liikkeelle. Paikoillenne! Ja näin on saatu naisten ikäsarjat matkaan. Sinne lähti naisetkin. Viimeisenä lähtenä 15.09. Kaikki kuntosarjan kilpailijat. Kuntosarja vielä lähtemättä. Kalle! Tuolla lähti kuntosarja. Täällä tulee Kalle mun ja sitten toinen kaveri. 4-5 tai 40. Noin suunnilleen, mutta kuntosarja lähti tuossa äsken liikkeelle. Sieltä ja tulee. Näin on saatu kuntosarjakin matkaan. Kaikki kelloilijoille. Hyvä. Tää ei oo Kalle Mulin. Kalle, siinä ollaan mukaan nyt! On toi Kalle Mulin suokas. Siinä oli hieno pyörä kaveri. Nopeesti vaihto tapahtuu ja tuolta mennään sitten pyöräilyreitille.
Älä lähde tää. Vaihtoa tekemistä. Ehkillä. Nestori lähde. Kengän jalkaan saaminen ei oo ihan helppo, kun se on kolkimista valmiina. Kaveri pääsi kyllä karkuun selkeästi vaihdossa. Mittarit kiinni ja päälle ja menoksi. Tässä täältä vielä yksi pyöräily. Pyöräily menee sillä tavalla, että tossa on kääntöpaikka, kun 20 kokonaismatka ja tuolta Luonnonterveen koululta lähdetään. Mennään tuon varuskunnan suuntaan. Siellä on kääntöpaikka. Sitten tullaan vielä. Nää on tulossa ihan ekasta vaihdosta. Tuossa on pyörä, joka just lähti Taipaleelle. Semmosta, mitä sitä menis? Kovimmat neljä keskiarvovauhti. Humina käy niin kuin noista aikajokiekoista tulee tommonen humina ääni. Siellä seuraava. Ja sitten seuraava. Moilasen Hannu tässä vähän odotellaan. Humina käy. Vasta matkaan lähtiöitä. Portaittain vähän lähdettiin matkaan, niin tässä on semmonen, että pesta ei saa, mutta jää näin poispäin. Tässä on itse asiassa naispyöräilijöitä jo. Pyöriä on erilaisia. Perusmaantiepyörä, eikä aika ja tanko. Pyörän väritys on myös tärkeä, niin kuin näkyy, pinkki. Pyörän takakierre on umpinainen, miten aerodynamiikkaan vaikuttaa. Siinä on pienet lepuuttajat asennettu, eli siinä on aika jotanko joo. Siinä vedetään vähän estettä alkumatkasta. Onko siinä sitten kovin pyöräilijä tulee vaihtoon tuota kiertää ja lähtee sitten seuraavalle 10 kierrokselle. Hurjaa 40 päälle keskivauhtia siinä kyllä vedellä. Tässä mun on seuraava pyöräilijä tulee. Sitten järjestävän seuran Stamina Triathlon TC. Kalle Muli, siinä on pyöränsä kanssa. Siinä on pyöränsä kanssa tykittää, lähtee kanssa. Tuolta vähän ulkokautta kiertämällä seuraavalle kierrokselle. Hyvä! Täällä sitten kolmas yleisen. Ei, joo, kuntosa. Luehat. Ja seuraavakin tulee vielä tuolta. Luehat, että siitä juotaan vaan vähän. Seuraava kympin kierros lähtee. Siinä lähti yksi pyöräilijä uudelle ekalle kierrokselle. Tää oli sitten kans lähdössä vielä seuraavalle kympin kierrokselle. Täällä oli jos... Maantien suorella komaita kyllä. Joo. Kyllä kulkee! Ahneesti vedetään. Joo, kyllä siellä varmaan jotain pohjia on. Ja innostusta näköjään vielä. Siinä taistelupari takaa tuleva. En tiedä, ottaisiko kiinni. Katsotaan. Kuvaillaan pyöriä, veli kuvailee moottoripyöriä, eli itse kuvailee polkupyöriä. Olli, pidä toi, hyvä.
tämmönen 800 metrin. Ei ollut moilainen. Hannu Moilanen. Kaveria pitää kannustaa. Ota kiinni, Hannu! Siinä pyöräilyt jatkuu. Kuvailin vähän toisella kameralla. Siinä nää pääsee vähän zoomailemaankin. Tässä on kääntöpaikka tässä. Tein tonne tuota maalialueelle seuraavaksi. Kuvailee maaliin tuloja. Ensimmäinen pyöräily lähestyy vaihtoaluetta. Tämmönen kaveri. Sen kattelin vanhoja tuloksia tuossa netistä. 1.02 ja risat meni silloin 55 minuuttiin vetään niinku parhaat. Kuitenkin 3.6 pääsin niinku pyöräilyssä, kun ne meni tosiaan päälle 40. Pyöräilijät myös kuntosarjassa. Veikkasarjan taisi voittaa tuon miesten sarjan. Se oli tosi aikaisemmin, joten en sitä nyt tässä kuvaile, vaan näitä kuntosarjoja ja näitä veteraanisarjoja. Pyörältä ja 2.5 kilometriä. Ai hyvä, ja paljon enää. Se nähdään pian. Ja samaan aikaan Yrjö Kvantari suuntaa pyöräosuudelle. Tsemppiä Yrjö. Numerolla 85, Riku Lyste. Tämän lähdön kuudentena vaihtoon. Tiukka kisa. Hyvä, hyvä. Ja ensimmäinen 15.03 lähdön urheilija. Kellolla aikaa. Hoitanut. Kauanko kestää. Ja lähestyy vaihtoaluetta. Vaihtuu. Nyt tulee vaihto kello päälle siitä. Otetaan huviksi, että montako sekuntia menee, että on niin kuin juoksukunnossa pyöräilyn jälkeen. 10 sekuntia mennyt. Akin väliaika pyöräilyn 15 sekuntia mennyt. 20 sekuntia vaan, eli todella nopeeta vaihto pyöräilyn jälkeen juoksuun. Sitä on varmaan niin kuin harjoiteltukin. Tässä tosiaan seuraavat. Vaihtaa myös juoksuun. Hyvä. Seuraava vaihto, pantais väliaikaa. Noin. Aha, ei mennyt oikealle kohdalle. Pyörä sinne. Kohtuu nopeata vaihtoa kuitenkin. Siinä puolesta minuutista pitäisi mennä pyöräilystä juoksua. 21 sekuntia. Siinä on maali, sinne tulee ensimmäinen kohta. Sieltä tullaan vaihtoon. Ei siinä monta kymmentä sekuntia tosiaan mene. Moilasen Hannu, tuttu mies täällä, myös tulee vaihtoon. Katoin vanhoja omia tuloksia, niin meni 43 sekuntia juoksusta pyöräilyä ja 38 sekuntia pyöräilystä juoksuun. Olli Elo veti 20 sekuntia sen juoksuun lähdön ja 20 sekuntia toisinpäin. Oli mua edellä pikkasen. Pyöräily meni 32 minuuttia sillä, mulla 34. Että siellä tuli mestari maali. Hyvä. Meni ennen. Alle tunnin meni. 20-34 sarjan hopeaan. Järjestävän seuran mies. Alle tunnin suoritus. Paljon onnea Kalle ja loppuaikaa jännitämme tässä hetken vielä. Kyllä Kapanen. Iiro Erkkilä oli se voittaja, nopein
nuorien 35-vuotiaat. Iiro Erkkilä oli niin ikään 3-4 ja 3-4-4. Kalle Muli oman ikäsarjassa Suomen mestari. Ville Kapaselle hopea. Meni vaihto pitkäksi kaverilla. Siitä tulee aikasakkoa vissiin 10 sekuntia. Tuolla on toi viiva tosiaan, sitä ei saa ylittää, kun tulee pyöräilystä juoksua. Tämmösiä sääntöjä triathlonissa tosiaan. Siinä oli kärki tuli katsottua ja tunnelmat näiden veteraanisarjojen osalta. Ihan tätä osallistuja oli mukavasti ja hyvä keli oli. Videon teko sitten kotiin, moro! Vielä yksi knoppi 2020 kisasta, missä mä olin, niin ajalla 1.02.33, niin oli tuo Pasi Huhtala juoksukaveri Tampereelta 59.21 yleisessä. Sitten oli Tomi Kanto pyörä kautta kenkäsponssi 57.31 11. Sitten oli Jarkko Järvenpää juoksijana tunnettu siellä 7. 57.05, 56.50, eikö tosiaan pärjännyt. Henrik Gösch voitti 54.26. Muistan, että Jarkko juoksi hyvin, mutta ei, jos ei jaksa pyöräillä riittävän kovaa, niin ei pärjää tämän tyyppisissä lajeissa. Selviää täältä vanhoista tuloksista nämä kaikki. Morjesta!